Bussibongaus on oikeastaan aika helppoa, koska meillä ei tarvitse Suomessa elää luonnossa villinä enää yhtään yksilöä. Kaikki on merkattu ja se helpottaa tunnistamista todella paljon. Nykyään yllättävän iso osa bussikannasta on naaraita. Ennen oli enemmän noita uroksiakin. Maallikko voi tunnistaa naaraan esimerkiksi siitä, että joskus ne paikalla ollessaan niiaa. Ja onhan ne ehkä vähän koreamman näköisiäkin. Ja tässä on rodulta Volvo 8700 LE. Näkyy olevan Kajaaliakin edustava yksilö. Ulkopuolisten silmissä tällaiset isot bussit saattaa olla vähän pelottaviakin, mutta on ne loppujen lopuksi ihan kilttejä. Et jos haluaa vaikka käydä sellaisen sisällä, niin sekin kyllä ihan onnistuu. Et täytyy vaan muistaa pitää mukana tällaista muovipalaa, kun annat hetken haistaa sitä, niin sen jälkeen se on kyllä ihan kesy. Tulevaisuutta ajatellen autoistuminen on kyllä koitumassa busseille vaaraksi. Onhan se selvää, että autot pienentää bussien reviiriä ja ajaa ne luonnollisilta elinpaikoiltaan. Aiemmin esimerkiksi busseja kyllä kirmasi iloisena esimerkiksi pienillä syrjäkylillä. Nykyään ollaan menossa koko ajan enemmän siihen suuntaan, että niitä löytyy enää kaupunkialueelta, siellä missä on paljon ihmisiäkin.